Tämä on ilmeisesti se kansainvälisesti tunnettu merkki siitä, että ongelmia on tiedossa. Eli lähdetään nyt tsekkaamaan, mikä tilanne. Täällä on tää tän hetken käyttöauto S-sarjan Mersu. Kyllä, ajaisin mieluummin Saapilla, mutta tää on nyt mulla ajossa. Ja kattokaas, täällä on tämmönen mukava yllätys, eli tontissa ollaan. Tää on sitä, kuulkaas, tuuninkia. Mut mä oon käsittänyt, että silloin kun autoa maralletaan, niin se pitäisi maralletaan tasapuolisesti molemmilta puolilta. Mutta tällä puolella on aika lailla normaali. No ei kai, siinä laitetaan auto käyntiin. Arvakkaas, mikä hauska pieni jippo tässä on. Sattuneesta syystä mun on pitänyt ottaa akku irti yöksi. Ja nyt mun täytyisi avata toi kontti tosta, mutta miten sitä aukee tää? Näin ikään. Se lähtee siitä. Täytyy nyt vähän jännittää, ettei ole vaan lukossa tää lukkopesä, että saisi sieltä kontin auki. Kontti saatu auki. Voidaan heittää täältä vaan tää johto paikalleen. Katsotaan, että josko saatais Mersu käyntiin. Eli tästä aiheesta tulee kans varmaan video jossain välissä, mutta joo, kyllä, jouduin yöksi ottaan akun sieltä irti sattuneesta syistä. Katsotaan nyt sinne se paikalleen. Ei uskalla konttia vielä pistää kiinni. Täällä on ihan kauhea tuuli. Hypätään autoon sisälle. Aivan jääkylmät nahkapenkit. Onko mitään järkeen? On. Ja katsotaan, lähtisikö auto käyntiin. Virrat nyt syttyy ainakin. Noi, kyllähän se lähtee. Ja nyt se sanoo heti, että airmatic too low. Eli katsotaan, jos se siitä nousi. Jonnekin ratio lähti päälle. Mulla on täällä tää ilma-alustan nostotoiminto päällä. Mennään katsomaan. Mennään nyt äkkiä katsomaan. Eli näin ikään. Siitähän se nouseekin. Ei mitään ongelmaa sen enempää. No joo, täytyyhän tällä nyt jotakin tehdä. Siellä vissiin sitten ilmalinja tai joku vähän yön aikana vuotaa. Ei se haittaa tuossa ajossa, kun se kompressori sitten puppaa vaan lisää ilmaa sinne. Mutta on toi vähän harmi huomata, että pakkaskelillä Mersu menee tällä tavalla tonttiin. Mutta ei mitään kauhean vakavaa. Ei sieltä välttämättä pussi on rikki. Että lähinnähän ne ilmalinjat siellä alkaa pikkuhiljaa haurastua ja ne saattaa mennä rikki. Ja sit saattaa kenties olla ongelmia tiedossa. Nyt kun lähdetään liikkeelle tästä möksän pihasta, niin kyllä tää Mercedes tuntuu kuitenkin liikkuvan ihan normaalisti. Ja toi nousi kuitenkin toi perä ihan oikealle korkeudelle. Mutta kyllä mä vähän luulen, että toi enteilee vähän siitä, että sieltä saattaa kohta joku linja pettää pahemman kerran. Meinaan ne itse pussit, niin joo, ne voi periaatteessa hajota, mutta ne on kuitenkin joskus vaihettu. Eikä ne ole ihan semmoista kauheata kulutustavaraa mun käsityksen mukaan ainakaan. Mutta lähinnä noi vanhat hapertuneet ilmalinjat, niin ne alkaa sitten vähän vuotamaan. Ja jotenkin sitten tämmönen pakkaskeli vähän lietsoo. Nytkin on mittarin mukaan 1 aste pakkasta ja yöllä taisi olla jopa 6 tai 7 astetta. Eli talvi on tulos kovaa kyytiä ja Mersu haluaa syystä tai toista vähän pistää kuitenkin hanttiin. No, ei voi mitään. Tää on aina vähän tämmöstä harrastamista, kun ajelee tämmöisellä vanhemmalla luksusautolla. Mutta voin sanoa, että kyllä se on sen arvosta. Että totta kai tässä on koko ajan vähän semmoista pientä, mutta on semmoinen auto, että tämän kanssa sopii kyllä elämään. Ja noita osia saa tuolta Euroopasta nykyään tilattua todella edullisesti. Toki tarvikeosia, mutta varmasti tän ikäisessä autossa ihan täysin toimivia. Että tommosen pussinkin, jos joutuisi uusimaan, niin ei ole paharasti. Mutta toki kieltämättä on mulla käynyt mielessä, että miten se jos tilaisi tähän tavallaan sen jousikonversiokitin, eli tonne pystyisi kyllä vaihtamaan ihan normaalit iskarit ja jouset tilalle, että se voisi olla vaihtoehto, josta alkaa isommin reistailemaan, mutta on tuo ilma-alusta kyllä siinä mielessä aikamoista arjen luksusta, että esimerkiksi kun tulee mökkitielle, niin tuolta kun painaa vaan napista, niin ilma-alusta nousee yläasentoista kautta tulee vähän lisää maavaraa. Eli totta kai mä tiedostan, että vanhassa tämmöisessä Mersussa on paljon ongelmia, niitä on varmasti luotettavampiakin autoja, mutta se miksi mä alun perin halusin ostaa just tällaisen Mersun oli se, että totta kai tämän auton piti olla musta ja Emeli ei löytynyt, niin sit mä ajattelin, että no S saa helposti mustana, mä ostin tämmösen. Tässä on se suora kutonen 320 CDI dieselikone, minkä mä halusin, ja toi ilma-alusta ja noin, niin tuli vähän plussana. Et totta kai fakta se on, että 2004 vuoden autos, niin onhan tää jo vanha auto, niin alkaa pikkuhiljaa sähköt reistailla, ilma-alusta reistailla ja näin. Mut sen kanssa oppii kyllä elämää ja niitä pystyy itsekin aika tehokkaasti fiksailemaan ja netistä löytyy kyllä tosi hyvät ohjeet. Mut toivotaan, että tää Mersu nyt toimis, ei oo ainakaan vielä pussi räjähtänyt, eli kaikki on siinä mielessä hyvin. Mutta tää video toimikoon ehkä varoituksen sanana, että jos meinaa ostaa tämmösen vähän vanhemman siistin auton, niin kannattaa kuitenkin sitten miettiä sitä, että mitä jos se sattuu hajomaan. Että ensinnäkin, että missä se korjataan ja jos siihen tulee jotain isompaa vikaa, niin kuinka paljon se mahtaa kustantaa. Mä en niistä kustannuksista ole silloin huolissani, koska tarvikeosia löytyy nykyään lähes mistä vaan. Tosi hyvää hintaa, mutta lähinnä se, että täytyy olla kunnon paja, kunnon tilat, missä tehdä, koska muuten alkaa äkkiä harmittamaan. Palataan asiaan.